Moikka ja tervetuloa mun uuden luukun pariin. Mulla on täällä kanssani ihana Rosa tänään. Moi. Ja me kuvataan parhaat joululahjavinkit. Nyt kannattaa kuunnella. Kyllä. Onko sulla mitään hyviä vinkkejä? Muistat sä, että onko sulla mitään hyvää lahjaa, minkä sä oot joskus saanut? Tai mikä on paras lahja, minkä sä oot itse saanut? Paras lahja? No mä tiedän, että paras lahja, minkä mä oon antanut, on ainakin mulla tulee mieleen aina, mitä lapsuudessa antoi vanhemmille. Mutta paras niin kun lahja, mitä mä oon saanut, niin täytyy sanoa rehellisesti, että mä en oikeesti edes muista. Joo. Siis mun mielestä lahjojen saaminen on ihanaa, mutta mun mielestä joulun iso juttu on aina se, että saa antaa. Joo. Niin ehkä se on ollut enemmän mun juttu. Ja sit mä oon niin innoissaan siitä, että mä katson muiden ilmeitä, että mitä ne saa, niin sitten mä en muista, mitä mä oon sitten saanut. Mut on. Ensimmäisenä meillä on vinkkinä semmonen, että kaikki itse tekemät lahjat. Koska nykyään kaikki haluaa vaan ostaa kauhean kalliita lahjoja. Ja siis lahjoihin menee ihan super paljon rahaa. Ja siis tänä vuonna mä oon just mun ystävien kanssa sopinut, että ei osteta joululahjoja. Ihana. Että tehdään mieluummin jotain. Että se on niinku, että kaikki semmonen itse tekemä. Ja sitten esim. Viime vuonna me tehtiin mun parhaan kaverin kanssa kynttilät itse. Aika hyvä. Joo, että se voi tehdä niinku, jos sulla on pikkukynttilöitä, jota on jäänyt, niin niitä sulattaa. Ja sit niistä yhdistää, tai sitten voi, on sellaista valmista, mitä voi niinku sit sulattaa sinne, voi laittaa värejä ja näin. Niin on. Mun mielestä ylipäätänsä on kaikki tollaset aineettomat lahjat ihania. Että voi antaa just jotain sellaista niinku. Esimerkiksi mä tykkään, kun mulla on kaksi lasta, niin lapsillekin opettaa, että vaikka ne lelut on kivoja ja on kiva saada kaikkea, mutta voi olla myös sellaista, että kaveriporukassakin just alkaa kiinnittää enemmän huomioon siitä. Tai vaikka perheenkin kanssa, että okei, vietetään aikaa perheenä, että tää on se meidän lahja, niin kuin, että syödään yhdessä ja vietetään kivaa aikaa. Se on nykypäivän tärkeää, koska kaikki ajattelee, että se lahja on vaan niin kuin, ole hyvä. Niin. Ota siitä. Sitten mennään seuraavaan kohtaan, eli jos nyt haluaa ostaa oikeasti jotain ihan konkreettista, niin esimerkiksi hajuvesi on aika semmoinen hyvä miehille tai naisille, mutta siinä toki pitää olla sitten aika tarkka tai varma, että millaisista hajuista se toinen tykkää. Kyllä. Kolmas idea, mitä mä oon joskus tehnyt, niin mä kävin monen sukulaisen luona jouluaattona kiertämässä, niin mä olin käynyt ostaa kierrätyskeskuksesta lautaset, joku 4 lautasta, jotka maksoi joku 50 senttiä tai 20 senttiä per lautane. Sitten mä näin vaan joulutorttuja siihen ja laitoin sitä, mitä se oli? Sellofaani. Sellofaani. Se ympäri, se on semmoinen läpinäkyvä, ihana. Sitten punaisella narulla kiinni ja vielä sieltä kierrätyskeskuksesta mä ostin sellaisen harmaan joulupallon, mihin mä kirjoitin sitten hyvää joulua, terveisin Minni. Niin toi on tosi ihana. Jep. Ja musta tuntuu, että noi on loppupeleissä sellaisia lahjoja, mitkä jää mieleen ja mitä ihmiset arvostaa. Et sit jos ostaa vaan, että no, tuossa on taas vaikka uusi sukkapari tai jotain, niin ne unohtuu sinne. Mutta tällaiset on oikeasti semmoisia, mihin on pistetty vaivaa ja sydäntä. Niin. On ihania. Ja sit just jos sulla joulusin, no mulla on aika tarkka, että mitä mä laitan mun joulukuuseen. Mut esim. Vanhemmat saattaa laittaa mitä vaan, niin sit se on ihan kuin siellä on se mun pallo viime vuodelta. Niin se on ihan kiva. Toi on ihana. Sit seuraavana on lahjakortti. Ja mä muistan ainakin nuorempana, että oli aika helppoa, että miettii, että no mitä mä ostan siskolle, no mä ostan lahjakortin johonkin. Mut lahjakortinkin voi myös tehdä. Ja tää oli just se, mitä mä sanoin, että lapsena mä aina annoin äitille esimerkiksi, että mä askartelin ja piirustin semmoisen lahjakortin, sit mä laitoin vaikka, että tässä on niinku siivouslahjakortti tai joku hierontalahjakortti tai jotain, että voi keksiä ihan mitä sellaista on, että mistä se toinen tykkää, niin ei tarvi olla ostettu, vaan että voi myös itse tehdä ja niinku tarjoa jotain lahjakorttia. Joo, just semmonen hierontalahjakortti tai siivous, no on just hyviä. Ne on oikeesti aika ihania. Mutta nyt ennen kuin me jatketaan, mä tajusin suuren virheen meidän videolla. No. Meiltä puuttuu meidän päähineet. Oliko sulla meidän päähineet? Kyllä, joten pieni hetki. Nytten saat valita, minkä haluat päähänsä. Tää on mun joulukalenterin pakollinen osio. Oh, nice. Mä oon poro, koska tänään me otettiin lasten kanssa kuvia. Meillä oli porolasit. Näit sä mun Instagramissa kuvan? En oo ehtinyt. Se oli aika makea. Mä laitan lahjoja. Voi sä oot söpö! Mä en kestä! No niin. No niin. Nyt me ollaan paljon vakavammin otettavia. Kyllä. Mitäs luet sä itse kirjoja? Mä aikaisemmin luin tosi paljon. Mä olin tosi kova kuluttaa kirjoja, mutta nykyään musta tuntuu, että mulla ei aikaa. Joo. Mä oon taas sitoo luen, että mä en yhtään lue kirjoja. Mä en oo ikinä lukenut. Mä oon lukenut elämän aikana yhden kirjan. Ai. Kyllä. Ja siis oon aloittanut moni aina kesken. Mutta mikä nyt nykypäivänä on, niin äänikirjat.
Se on ihan super. Mä en oo itse vielä testannut, mutta tosi monet on kehunut. Ja jos itse tykkää tai ei välttämättä tykkää, voi toivoa itsellesi testiksi. Äänikirjaa. Tai sit sä voit antaa just äänikirjan tai johonkin sovellukseen niitä on. Mä luulen, että se toimii aika monelle, koska just vaikka on kiireinen kotiäiti tai on jotkut työmatkat, että kävelee tai pyöräilee, niin laittaa vaan korvia kuuleen. Jep. Ihan superhyvä vinkki. Niin. Ja just se, että kun sä et voi tietää, että millaisista kirjoista toinen tykkää. Eli jos sä ostat yhden kirjan, paitsi jos tietty toivoo, niin se on eri asia. Niin kuin mun iska aina toivoo kirjoja. Mut silleen, että sit sieltä voi valita, että minkä kirjan haluaa kuunnella. Toi on muuten tosi hyvä, mä en edes tota ajatellut. No joo. Siellä on niin paljon vaihtoehtoja. Niinpä. No. Seuraavana vinkkinä on semmonen lahjaboksi. Eli voi ostaa ihan semmosia kaikkia laatikoita. Nytkin oli ihan superhalvalla jossain vahinkopalvelussa. Ootko käynyt ikinä vahinkopalvelu? On joo. Sieltä löytyy oikeesti tosi halvan väliin. Siellä oli ihania joululaatikoita. Ja sit kerää sinne kaikki sellaisia juttuja. Joo. Mä itse tein, nyt tuli mieleen, se ei ollut joulu, mutta muistaakseni Nikola, mun miehen, oli synttärit tai jotkut, me oltiin Rovaniemessä, tuli käymään, niin mä tein sille semmoisen laatikon, mihin keräs kaikki sellaisia, mä tiesin, että me ollaan vähän pidempi aika erossa, kun se on myös työreissulle, niin sellaisia juttuja, että okei, että joku kuva vaikka, mikä yhdistää johonkin meidän tietty juttu tai joku biisi, mikä on ollut, niin siitä jotain sanoja, tai sitten oli joku semmoinen purkki, mihin kirjoitti, että miten se meni seksi? Mut siis siellä oli jotain niinku suklaakonvehteita tai jotain. Moi. Ja sit siinä oli joku niinku, että when you miss me. Ja sit mä tein joku tyynyn, että hug this pillow when you miss me. Ja sit siellä oli kaikki sellaisia juttuja, että sinne voi laittaa oikeastaan ihan mitä vaan. Ja se on aika kiva, koska jos ei halua ostaa isompaa jotain lahjaa, niin sinne saa semmosia pieniä. Ja sit kun on tommosessa boksissa, niin sit tavallaan se ei tunnu sieltä, että mä annan sulle nyt yhden tikkarin tai yhden jonkun dödön tai jonkun, vaan että siellä on paljon pieniä. Ja sit kun niissä on aina kaikissa joku merkitys, jos haluaa tehdä silleen, niin mun mielestä se on aika kiva. No. Sit viimeisenä on vielä, että auta kaveria unelmien saavuttamisessa. Eli kun meillä on läheisiä ystäviä tai on perhettä tai kavereita, niin varmasti me ollaan kuultu jotain, että okei, että tuolla on vaikka tällainen unelma tai tollainen lahja, niin et auttaakin jotenkin siinä, jos joku vaikka haluaa olla jalkapalloilija, mutta se ei ole tehnyt mitään se eteen, niin osta vaikka jalkapallo sille. Joo. Tai joku, no jalkapallokurssit on aika kalliita, mutta vaikka joku, että näytät, että hei, että täällä netissä on vaikka YouTubessa tämmönen video, joka opettaa, niin näyttää vaikka semmoisen tai ohjaa sen luokse. Tai joku haluaa olla taiteilija, niin ostaa jostain Class Ulsonissa semmoisen maalaustaulun tai jotain, että tavallaan auttaa ihan konkreettisin askeleita, että joku kaveri pääsee lähemmäs sen unelmia. Kyllä, hei vitsi, toi on kyllä. Koska mullakin on niin paljon asioita, mihin mä haluaisin. Mä haluan joskus aloittaa, mutta sitten ei ole ikinä ollut ehkä aikaa sit siihen niin paljon. Niinpä. Ja sitten jos joku vähän puskee sua vielä eteenpäin. Niin se on ihana. Ja ne on mun mielestä kaikki sellaisia, että se osoittaa taas, että on kuunnellut, osoittaa, että välittää toisesta. Että se ei ole vaan, että no mä ostan sulle tämän suklaakonvehdin, koska nyt on vaan joulu ja jotain on pakko ostaa. Vaan että niissä on oikeasti silleen, että hei, että mä välitän, mä oon kuunnellut, mitä sä haluat tehdä elämässä ja mikä on sulle tärkeää. Kyllä. Hyviä ideoita. Joo, eli toivottavasti näistä oli sulle hyötyä, näistä vinkkeistä. Mä ainakin aion käyttää näistä muutamaa jouluna. Ja käykää kommentoimassa alle teidän lempparilahjat, mitä olette joskus saanut, tai mitä te toivotte lahjaksi. Joo. Hei. Hyvää joulua. Tai joulun odotusta. Niin, joulun odotusta. Kyllä. Nähdään ensi luukussa. Moikka. Moi moi.